Terve keskiyön botit. Nyt on passiarvona aika. Mä tein tämmösiä nimilappuja. Ammattimies olisi tehnyt nämä Excelissä ja tulostanut sieltä ja leikannut, mutta mulla ei tässä kotona ole tulostinta, niin otin tämmösen pikku askarteluprojektin ja tein samankokoisia lappuja. Kaikki, jotka osallistuu arvontaan, on nimettynä tohon ja laitetaan laput tuonne tonttulakkiin ja ruvetaan arpomaan seuraava passin voittaja. Ei muuta kuin onnea arvontaan kaikille. Ja seuraava passin voittaja on Konde! Onneksi olkoon!